yhteisten asioiden hoitamista ja ennen kaikkea yhdessä hoitamista. Politiikka on yhteisten asioiden hoitamista ja yhdessä hoitamista. Se on keskusteluja, neuvottelua, palavereja, kompromissin hakemista. Do you believe in yourself? Self-confidence. Oota, se joo, mä keksin. Lappi. Anna mennä. Politiikka on yhteisten asioiden hoitamista. Se on yhdessä hoitamista. Käytännössä se on palavereja, keskusteluja, neuvottelua ja kompromissin etsimistä. Ennen kaikkea se on keskustelu. Tähän keskusteluun haluan kutsua mukaan myös sinut. Tehdään yhdessä parempi Helsinki.